Okei, mukavaa iltaa. Kello on tos 5, niin kuin nähdään. Ja mä tässä kattelen videoita hieman. Ja tossa mä oon nytte... Siis mä oon kipeänä. Jos nyt joku oikeasti tietää, että mitä mä haetaan teen tai muuta, niin... Kipeänä olen tässä päivän ollut. Tai en mä nyt kuumeessa oo, mutta... Tälleen tää joululoma taas alkoi. Eihän tässä nyt sen kummasempaa. Joulutorttuja syönyt ja kuumaa juomaa ja pitää huomenna siivoilla tossa vähän. Vähän täällä alkaa roskia taas näkymään. Ja viedä tosiaankin noi laitteet kokonaan pois, kun ne on ollut. Ja... Studio on kasassa nyt kerrankin ja nyt vaan ohjelmat pitäisi tehdä vielä ennen lauantaita. Tiettyjä ohjelmia on mitä pitää tehdä, siinä on varmaan semmonen... Veikkaisin 5 tunnin homma tässä ennen lauantaita töitten kanssa, 6 tunnin homma, että 6 tuntia pitäisi siihen käyttää sitä aikaa suurin piirtein 6 tuntia menee radiohommissa. Joululähetys pitäisi valmistella ja sitten pitäisi valmistella ensi viikon lähetystä siellä vieraista ja näin poispäin. Mutta meille tuli nyt loman kunniaksi, kun alkoi loma, niin Tokmanin lehti. Tämähän on vaan tämmönen silmänruoka, mutta näin kallista paikasta voi ostaa köyhät ihmiset mitenkään, mutta jos sitten joskus rikastus vaikka. Nää varmaan laadultaan parempia, mutta mä oon huomannut sen, että tukku on kaikista parhaan ja täällä on ihan perus, että tää on kuin 3 sivua tässä. Ei oo kuin 3 sivua. Kyllä se vaan näin menee. Tulivuori Marilyn suihkua ja... Samanlaistahan tää on Big Band rakettilajitelma 18 rakettisarjana. Samanlaistahan tää on kuin ennenkin, en tässä nyt pitää jaksa edes kattella uunin sytykkeeksi menee tämä homma tästä. Tos joulun jälkeen pitää ruveta valkkailemaan sitten, kun alkaa olla kaupat. Pitää sinne rynnät tietysti 27.12, kun ne aukeaa heti samana päivänä niitä ostamaan, mutta... Mut. Siinä olisi olutta, Karjalaa 3. 996 ja... Onks nää jotain sit niinku sama K-Marketista? K-Marketista vai mistä? Tinaa kauhoja olisi siinä. Pitäisikö sitä tänä vuonna taas tinaa paistaa? Tuon kaverin luona pitää olla, niin viime kerralla me paistettiin tinaa siellä kyllä, että hieno uuden vuoden video saatiin, mutta silloin. Mut joo. Mä jatkan sairastumista täällä ja yritän parantua tässä ennen maanantaita, ennen jouluaattoa. Pitäisi tuonne Joensuun, kun silloin ängitän, niin... Tai itse asiassa sinne lauan. Kyllähän mä nyt lähetyksen voi vaikka kuumeessakin vetää. Onhan nyt ennenkin vedetty, mutta... Eihän siinä mitään. Palataan.